Ja sitten Carlos vielä sanoi, että pastorilla mehevämpi. Kuulemma tahtoisi vielä puristellakin. Minä kuuntelen tuossa hölmpelejä. Saanko häiritä hinkkaustanne? Mutta kyllä sä tiedät hinkkaustanne. Miksi hinkkaatte noin voimakkaasti? No mä tremmaan mun pöllyyn. No taitaa teillä lastarin väellä ollakin hyvät joulukinkut. Otto yksi mana. Niin tarkoitan, että... Tarkoitatte? Niin, siis tarkoitan, että minun mieheni, se kuuma könsikäs, niin se tahtoisi hypistellä pastorin Peppaa. Pastorin? Vai pastorin? Eikö sun mies muka hypistäisi mieluummin tätä mun super hyper mega Peppaa? Se rimmaa. Mulla on kyllä paljon parempi, mitä sulla. Juu. Mun mies ei ole nyt tollaseen. Näkemiin. Nyt riitti. Ai, jippinjah. Tää pitää sauras pitää. Kuinka sä kehtaat? Mieti sitä. Moikka. Äläpäs mene kuule minnekään. Uusi hiuslisäke ja kynnetkin lakee. Auttakaa joku. Suutukkoon. Irti, irti, irti.